Tervehdys kaikille ja tervetuloa tähän Pohjanvoiman Santakankaan tuulivoimahankkeen tilaisuuteen. Tämä tilaisuus nauhoitetaan ja tilaisuuden tallenne tullaan julkaisemaan hankkeen verkkosivuilla www.santakangas.fi. Toivon suuresti, että kaikki pitää mikin mykistettynä tämän esityksen ajan ja tämän esityksen lopuksi sitten on mahdollisuus kysymyksille ja kommenteille. Eli toivon, että voin tämän käydä ensiksi esityksen rauhassa läpi ja keskustellaan sitten esityksen lopuksi. Minun nimi on vielä Tomi Mäkipelto, toimin Pohjanvoima-yhtiön toimitusjohtajana ja olen yhtiön toinen perustajista. Olen toiminut noin 20 vuotta energiatuotannon, energia-alan erilaisissa tehtävissä, niissä pääosa tuulivoimaan liittyvissä ja energiatehokkuuteen liittyvissä asioissa. Olen muun muassa tuolla EPV Energia-konsernissa EPV Tuulivoima Rajakiiri-nimisten tuulivoimayhtiöiden toimitusjohtaja ollut ja vienyt 12 isompaa tuulivoimahanketta eteenpäin. Olen kotoisin Seinäjoelta Pohjanmaalta ja koulutukselta olen diplomi-insinööri ja kauppatieteiden tohtori. Aikoinaan tein väitöskirjan tuulivoimaan liittyvistä asioista. Olen koonnut tähän esityksen. Tavoitteena ja tarkoituksena olisi muutama sana ensiksi kertoa energiayhtiö Pohjanvoimasta. Sen jälkeen esitellä tätä tuulivoimahanketta, energiahanketta kaikkineen ja sitten käydä läpi hankkeen alustavaa aikataulua ja sitten kertoa näkökulmia niin kuin paikallisiin asukkaisiin liittyen. Jos lähdetään liikkeelle Pohjanvoimasta, eli Pohjanvoima, meidän tehtävä on rakentaa kotimaista, kohtuuhintaista ja uusiutuvaa energiantuotantoa. Meidän toiminnan painopiste on uusien tuulivoima- ja ison mittakaavan aurinkosähköhankkeiden suunnittelussa, toteutuksessa ja niillä energiantuotannossa. Pohjanvoiman taustalla yhtiön omistaa sen perustajat ja vakuutusyhtiö LähiTapiola. LähiTapiola toimii myös yhtiön tai toiminnan rahoittajana ja LähiTapiolahan on yksi Suomen suurimmista institutionaalisista sijoittajista. Meidän avainhenkilöitä, meidän kumppaneita. Mä itse vastaan toimitusjohtajuuden lisäksi meillä kaavoituksesta ja luvituksesta ja maanomistajayhteydestä. Rönnin Juho vastaa meillä hankkeiden analysoinnista ja taloudesta ja rahoituksesta. Viestinnästä vastaa Puustisen Terho, sähköverkkoon liittyvistä kysymyksistä Hietalan Tommi, kaavoituksessa mua auttaa Kauton Matti ja sitten Hokkasen Joonas auttaa tukea ympäristövaikutusten arviointiprosessissa ja ympäristöselvityksiin liittyvissä asioissa. Mutta niin tässä hankkeessa kuin muissakin meidän hankkeissa niin tehdään tiivistä yhteistyötä näiden alan suurimpien konsulttitoimistojen kanssa, millä näiden hankkeiden niin ympäristövaikutusten arviointiprosesseja kuin kaavoituksiakin toteutetaan. Ja jos mä näin tiivistän, että millainen yhtiö Pohjanvoima on. Pohjanvoima on suomalainen energiayhtiö ja meidän toiminnan tarkoituksena on suunnitella, toteuttaa ja jäädä tuottamaan energiaa näissä hankkeissa. Eli emme ole tämmöinen hankekehittäjä, vaan me olemme energiayhtiö, joka tavoittelee energiantuotantoa tässäkin hankkeessa. Ja seuraavana olisi tarkoitus käydä läpi itse tätä hanketta, mitä me olemme suunnittelemassa. Eli lähtökohtaisesti mitä Siikaisiin suunnitellaan on maltillisen kokoinen enintään 7 tuulivoimalaitoksesta muodostuva kokonaisuus.
Ja meidän tavoitteena on toteuttaa tämän hankkeen ympärille hyvinkin laaja ympäristövaikutusten arviointi, eli noudattaa tällaista YVA-lain mukaista ympäristövaikutusten arviointiprosessia. Tämän hankkeen koko on niin kuin alittaa maakunnallisesti merkittävän hankekoon, mikä tarkoittaa, että käytännössä kunnalla on mahdollisuus päättää tämän hankkeen kaavoitukseen liittyvistä asioista. Tämän hankkeen kautta olisi mahdollisuus saada merkittäviä maanvuokratuloja ja kiinteistöverotuloja. Tämä hanke olisi sähkönsiirron kannalta hyvinkin, sanotaanko suoraviivaisesti toteutettavissa, eli meillä on tuossa entisen Honkajoen nykyisen Kankaanpään puolella meneillään toinen tuulivoimahanke, ja sen hankkeen yhteydessä tullaan rakentamaan sähköasema, niin tämä itse tuulivoimapuisto olisi tarkoitus sähkö siirtää siihen Honkajoen puolella olevaan tai suunnitteilla olevan tuulivoimapuiston sähköasemaan. Sen lisäksi, että tälle alueelle suunnitellaan tuulivoimatuotantoa, niin me myös pyritään luvittamaan aurinkosähkötuotantoa tälle hankealueelle kautta tämän hankealueen lähistölle. Ja me Pohjanvoimassa niin me ollaan kasvollinen, paikallinen ja meillä on tämmöinen osallistava toimintatapa, millä me hankkeita viedään eteenpäin. Ja yhtenä esimerkkinä tämä vapaaehtoinen yleinen tilaisuus, mitä tästä hankkeesta pidetään. Tämän lisäksi tietenkin on nämä viralliset ympäristövaikutusten arviointiin ja kaavoitukseen liittyvät tilaisuudet, mitkä sitten myöhemmin seuraa. Jos hanketta ajattelee, että missä se sijaitsee, niin se on tuohon karttaan tuommoisella ruskeanharmaalla soikiolla merkitty, mikä kertoo suuruusluokan, että mihinkä näitä tuulivoimalaitoksia oltaisiin suunnittelemassa. Ja tämä aluehan sinänsä sijaitsee tuolla lähellä entisen Honkajoen nykyisen Kankaanpään rajaa. Ja sitten jos tätä aluetta katsoo tarkemmin, niin tähän on piirretty ensinnä tämän hankealueen raja tällä mustalla viivalla, eli tämä olisi tämmöinen niin sanottu tuulivoima-osayleiskaavan rajaus, minkä sisälle esitetään tätä tuulivoimakaavaa laadittavaksi. Tämä on vielä suuruusluokassa ja voi hieman tuo raja-alue tuosta matkan varrella päivittyä. Mutta tämä on niin sanottu laaja alue, ja tämän alueen sisälle sitten suppeammalle alueelle olisi suunnitteilla näitä itse tuulivoimalaitoksia. Eli silloin joka tapauksessa tulee voimalaitoksista täyttää kaikki etäisyydet häiriintyviin kohteisiin, on ne sitten loma- tai vakituisia asuntoja, erilaisia luontoarvoja tai esimerkiksi julkisia teitä. Eli iso määrä erilaisia suojaetäisyyksiä huomioidaan, ja sen johdosta ne itse voimalaitoksille mahdolliset paikat olisi tuon kyseisen alueen sisällä. Ja suunnittelun aikana koko ajan sitten tulee tarkkenemaan nämä itse tuulivoimalaitokselle soveltuvat paikat. Tämän alueen sisälle kautta sen reunamille myös sitten tätä aurinkosähkötuotantoa selvitetään, suunnitellaan ja osana sitten tätä kokonaisuutta huomioidaan. Minkälaisia tuulivoimalaitoksia tässä hankkeessa ollaan suunnittelemassa? Eli enintään 7 tuulivoimalaitosta, nykyaikaisia tai sanotaanko tulevaisuuden tekniikalla olevia siten, että niiden teho olisi 6–10 megawattia, napakorkeus eli tornin pituus enintään 200 metriä ja siiven pituus enintään 100 metriä eli kokonaiskorkeus enintään 300 metriä. Eli tämä on se maksimikoko, mille näitä tuulivoimalaitoksia suunnitellaan. Jos niitä tällä hetkellä hankittaisiin, että hankkeella olisi valmiit rakennusluvat, niin ne olisi jonkin verran pienempiä tästä. Mutta tässä myös varaudutaan tähän tulevaisuudessa mahdollisesti teknologian kehittymiseen. Voimalaitokset karkeasti sanottuna tulisi sijaitsemaan noin kilometrin päässä toisistaan.
Ja kuten tuossa tekstissä lukeekin, niin se riippuu, että missä ilmansuunnissa suhteessa toisiinsa ne voimalaitokset on. Ja sitä kautta niiden välinen etäisyys on semmoinen 800-1200 metriä. Mutta näin suuruusluokkana tarkasteltuna voimalaitokset sijaitsisivat noin kilometrin päässä toisistaan. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, niin nämä yksityiskohtainen sijoittelu tulee sitten päivittymään tuossa matkan varrella, kun hankkeen suunnittelu etenee ja saadaan lisätietoa niin asukkaisiin liittyvistä asioista kuin sitten luontoon, ympäristöön liittyvistä asioista, jotta pystytään mahdollisimman hyvin huomioimaan nämä haittavaikutukset ja minimoimaan niitä. Hankkeen alustavasta aikataulusta. Ollaan valmisteltu hanketta ja käyty maanomistajaneuvotteluja tuossa viime vuoden puolella ja tämän vuoden puolella. Tuolla huhtikuussa jätettiin kaavoituksen aloituspyyntö ja se oli sen käsittely ja hyväksyminen. Nyt on meneillään tämä keskustelu kautta infotilaisuus lähialueen asukkaille. Sitten itse kaavoitusprosessi ja ympäristövaikutusten arviointiprosessi on käytännössä tarkoitus käynnistää tässä kesän aikana, eli se lähtee liikkeelle viranomaisten kanssa käytävillä keskusteluilla, sitten siinä laaditaan materiaalia ja sitten ensimmäinen vaihe sinänsä niin kuin huipentuu siihen, että julkistetaan hankkeeseen kaavoitukseen liittyvä osallistumis- ja arviointisuunnitelma ja ympäristövaikutusten arviointiohjelma, mitkä sitten asetetaan julkisesti nähtäville ja niihin liittyen pidetään myös yleisötilaisuus, missä kerrotaan sitten yksityiskohtaisemmin näistä hankkeen suunnitelmista. Arviolta tämä koko prosessi tulee ottamaan vähintään noin 2 vuotta aikaa. Sen jälkeen on niin kuin hankkeen valmistaminen rakennusvalmiuteen, menee noin 1 vuosi. Toinen vuosi menee hankkeen rakentamisessa ja sitten siitä 3. vuoden päästä voisi nopeimmillaan sähkön tuotanto tällaisella hankealueella alkaa. Eli joka tapauksessa puhutaan pitkistä aikajänteistä ja enemmän kuin sähkön tuotannon alku on tuolla lähempänä joka tapauksessa vuotta 2030 kuin vuotta 2020. Eli tarkoituksena on hyvin yksityiskohtaisesti tutkia hankealuetta, selvittää mikä sen tila on tällä hetkellä, selvittää, että miten se muuttuisi, jos sinne nämä tuulivoimalaitokset ja aurinkopaneelit rakennettaisiin ja sitten pyrkiä minimoimaan kaikkia vaikutuksia, mitä niihin liittyy. Jos ajattelee hanketta paikallisten asukkaiden näkökulmasta, niin toteutuessaan tämä tuulivoimapuiston osuus olisi 40–70 miljoonan euron investointi Siikaisiin. Ja me ollaan sitouduttu käyttämään mahdollisimman paljon paikallista työvoimaa ja urakoitsijoita niin tässä suunnittelu- ja selvitysvaiheessa, maanrakennustöissä ja sähköverkkotöissä, voimalaitosten käytössä ja kunnossapidossa ja tietenkin tämmöisissä välillisissä asioissa, kuten majoitus ja ravintola ja muissa ulkopuolisissa palveluissa. Meidän tarkoituksena on, että kun luvitus menee pidemmälle, niin pidettäisiin tämmöinen alueen yrittäjille ja maanviljelijöille ja muille kaikille mahdollisille palvelun tarjoajille, jotka haluaisivat osallistua hankkeeseen, niin tämmöinen yhteinen keskustelutilaisuus, missä toisaalta kerrottaisiin, minkälaisia niin kuin tarpeita ja palveluita tämä hanke tarvitsisi, ja toisaalta haluttaisiin kuulla, että minkälaisia koneita ja laitteita ja palveluita olisi tarjolla, ja yritetään näin niin kuin täsmäyttää kysyntää ja tarjontaa ja madaltaa sitä kynnystä, että pystyttäisiin hyödyntämään mahdollisimman hyvin paikallisia osaajia. Hankkeen kannalta olisi mahdollisuus saada merkittäviä kiinteistöverotuloja, myös merkittäviä maanvuokratuloja maanomistajille. Ja sitten huomionarvoisena se, että kunta ei joutuisi investoimaan tähän hankkeeseen, ei sen infraan, ja eikä myöskään tämmöinen tuulivoimahanke saa valtion tukia
Eli ei sitä ole mahdollisuus hakea eikä sillä olisi mahdollisuutta myöntää ei valtion eikä Euroopan tasolta, vaan nämä on sinänsä kaupallisesti toteuttamiskelpoisia hankkeita ilman mitään tukijärjestelmää. Osallistamisesta sinänsä me Pohjanvoima ollaan kotimainen, kasvollinen ja pitkäjänteinen toimija, ja me halutaan varmistaa, että hankkeen lähialueiden ihmisiä kuunnellaan mahdollisimman tarkasti. Me tullaan viestimään koko hankkeen ajan aktiivisesti, ja niin kuin nyt tämä esimerkkinä vapaaehtoinen tilaisuus, missä kerrotaan hankkeen tämänhetkisestä tilasta, niistä lähtökohdista, mistä tätä tuulivoima- ja aurinkosähkökokonaisuutta lähdetään viemään eteenpäin. Me tullaan tiedottaa hankkeesta, ja hankkeesta on myös avattu verkkosivut. Me tullaan pitämään näitä yleisötilaisuuksia. Pohjanvoiman avainhenkilöt tulee itse edustamaan tätä hanketta läpi prosessin. Ja tietenkin osana sitten tähän ympäristövaikutusten arviointiin ja kaavoitukseen liittyy tämmöinen määrämuotoinen osallistaminen, mihinkä suositellaan, että mahdollisimman moni olisi niissä kuulolla ja osallistuisi ja antaisi mielipiteitä, jotta ne voidaan sitten huomioida osana tätä kokonaisuutta. Esiselvitysten perusteella tämä hankealue soveltuisi hyvin niin tuuli- kuin aurinkosähkötuotantoon siten, että siellä on riittäviä etäisyyksiä asutukseen tai ne riittävät etäisyydet voidaan huomioida sen suunnittelualueen sisällä. Meillä on aika toistaiseksi tunnistettu alueella ristiriitaisia luonto- tai linnustoarvoja ja siten, että tämä hankkeen sähkön siirto olisi niin kuin hyvinkin toteutettavissa niin kuin rajallisilla vaikutuksilla, koska se sähkön siirtoliityntäpiste olisi siinä entisen Honkajoen puolella olevassa Haukkasalon tuulivoimapuistossa. Ja me nähdään, että tämmöinen maltillisen kokoinen 7 tuulivoimalaitoksen kokonaisuus olisi helpompi sovittaa ympäristöön ja osana tietenkin tätä ympäristövaikutusten arviointiprosessia, niin vaikutukset selvitetään. On selvää, että tuulivoimaan liittyy niin positiivisia kuin negatiivisia vaikutuksia, ja meidän tehtävä on kaikkensa edesauttaa, että näitä negatiivisia vaikutuksia esimerkiksi sitten niin kuin maisemaan tai ääneen liittyen, niin ne ensinnäkin mallinnetaan tarkasti ja toisaalta sitten keksitään keinoja, millä näitä vaikutuksia voidaan mahdollisimman paljon minimoida. Ja toisaalta taas sitten tälle talouspuolelle tulevia positiivisia vaikutuksia, niin miten ne voidaan sitten mahdollisimman hyvin maksimoida. Eli tämä on suunnittelutyötä, mihin osallistuu iso joukko ammattilaisia ja teemme kaikkemme, että pystyttäisiin yhteensovittamaan näitä erilaisia intressejä. Eli tässä oli tiiviisti tämän hankkeen esittely ja niin kuin tuossa on, niin meidän tehtävä on rakentaa kotimaista, edullista ja uusiutuvaa energiaa ihmisiä ja luontoa kunnioittaen. Ja tässä oli tämän hankkeen alustus ja nyt tämän jälkeen niin toivon, että nostatte sieltä sitä käsi ylös -nappia, niin annan täältä puheenvuoroa ja vastaan mielellään kysymyksiin tai jos on kommentteja, niin voi kommentteja esittää. Siellä on Esalla käsi ylös, niin Esa, ole hyvä. Joo, ihan sattumalta satuin tänään kuulla, että tämmöinen tilaisuus on, että hyvin oli paikallisia asukkaita infottu, en olisi kyllä mistään tiennyt tätäkään, mutta yleensä jos nyt kun tuulivoimaa nyt miettii, niin energiatasehan se on erittäin pahasti pakkasella koko elinkaaren aikana, niin toinen asia, mikä siinä nyt mietityttää, niin jos tuulivoimaa niin on pakko rakentaa, niin miksei sitä rakenneta merelle sitten, että miksi sitä tonne tuodaan? Eikö se olisi paljon kannattavampaa siirtyä muutama 10 kilometriä merelle päin?
Joo, kiitos kysymyksestä. Niin kuin tällä hetkellähän sitä on lähdetty nyt suunnittelemaan näitä merelle sijoitettavia ja jonkin verran niitä on aikaisemminkin suunniteltu. Nyt on taas niin kuin uusi aalto siinä lähdössä liikkeelle. Meillä niin kuin haasteena noissa meriolosuhteissa on noin meidän jäätilanne sinänsä, että ne on niin kuin voimakkaat kuormat, mitä sieltä tulee. Ja varmaankin joskus tuolla vuosikymmenen loppupuolella voi olla, että rupeaa tekniikka olemaan siinä kunnossa, että isompia merelle sijoitettaviakin tuulivoimapuistoja voidaan toteuttaa. Mutta jos me ajatellaan tätä niin kuin kokonaisuutta, että osaltaan niin kuin myös sitten niin kuin turvallisuuspoliittisestikin ja energiaomavaraisuuden näkökulmasta, niin olisi tärkeää, että meillä on sitä energiantuotantoa niin hajautettuna maa-alueilla, kuin sitten tietenkin samaa mieltä, että myös sitten siellä merialueella. Mutta esimerkkinä Suomenlahti hyvänä niin kuin esimerkkinä sieltä on se, että siellä sitten taas tulee erilaisia tutka- ja maanpuolustukseen liittyviä asioita, että se ei ole mahdollista. Eli se on käytännössä Pohjanlahti se alue, mihinkä mahdollisesti niitä meripuistoja voidaan rakentaa ja tuonne niin kuin Ahvenanmaan edustalle. Mutta mä en näe, että ne olisi niin kuin ristiriitaisia, vaihdommekin niin, että molempia olisi tulevaisuudessa varmaankin tullaan rakentamaan. Onko Esalla vielä, taitaa olla vanha käsi, mutta joka tapauksessa Sampo vaikka seuraavaksi. Joo, mä oon Sampo Kollander ja kuulin kanssa tästä ihan pari tuntia sitten, että tästä ei kauheasti ole kyllä mainittu missään, mutta näkyy meitä nyt 7 osuvan paikalle, että en tiedä kuinka moni asuu vakituisesti Siikasissa meistä. Toivottavasti tästä levitetään tietoa jälkikäteen. Mutta semmoista kysyisin, että tuostahan varmaan jonkinmoiset sähkökaapelit, johdot, mikäli onkaan oikea sana, on vedettävä, niin minkä kokoluokan linjat tästä vedetään ja mistä kautta ne tulee kulkemaan? Joo, no ensinnäkin niin kuin tämä niin kuin tilaisuus ja tämä tiedon niin kuin tallenne tullaan tallentaa tuonne yhtiön verkkosivuille, eli sieltä on jo joka tapauksessa kaikki voi käydä sitä jälkikäteen katsomassa. Ja sitten tähän sähkön siirtoon liittyen, niin nyt niin kuin tämänhetkinen suunnitelma on se, että tämä ihan yksityiskohtaista reittiä ei ole vielä selvillä, mutta se toteutettaisiin maakaapeleilla. Eli maakaapeleilla niin kuin tuonne Haukkasalon tuulivoimapuistoon ja sieltä sitten liitettäisiin valtakunnan verkkoon ilmajohdolla sieltä sitten niin kuin Honkajoen puolelta eteenpäin. Mutta tämän puiston osalta niin kuin tämänhetkisen suunnitelman mukaan se toteutettaisiin maakaapeleilla. Joo, kiitoksia. Onko Esalla mahdollisesti toinen lisäkysymyksiä vai onkohan tuo vanha käsi? Olisiko mahdollisesti jotain muita kysymyksiä tai kommentteja? Voin ainakin sen sanoa niin kuin sillä lailla, että tuolta yhtiön verkkosivuilta myös löytyy sitten mun yhteystiedot, eli siellä on niin sähköpostiosoite kuin puhelinnumero. Eli nyt sitten matkan varrella, jos tulee kysyttävää tai haluatte keskustella, niin mulle saa mielellään soittaa tai olla yhteydessä. Ja käydään mielellään kokonaisuutta läpi ja vastaan kysymyksiin, mitä tähän liittyy. Mutta sinänsä niin kun se ensimmäinen virallinen tilaisuus on tämä, niin kun kaavoitukseen liittyen osallistumisen arviointisuunnitelma julkaistaan ja ympäristövaikutusten arviointiohjelma. Ne tapahtuu jossain tuolla syksyllä alkutalvesta. Niin ne on niitä virallisia tilaisuuksia, missä on sitten huomattava määrä materiaalia ja niistä tulee etukäteen niin kuin kuulutuksia, jotta mahdollisimman moni saisi niistä tietää ja niihin liittyy myös sitten yleisötilaisuus. Niin ne on niin kuin semmoisia ensimmäisiä paikkoja, missä sitten tulee niin kuin isompi määrä tietoa hankkeesta ja ne on myös sitten paikkoja vaikuttaa. Eli tässä
tässä sitten kysytään niin kuin lausuntoja ja mielipiteitä, niin ne on hyviä paikkoja. Että toivon, että mahdollisimman moni sitten siinä vaiheessa aktivoituu asian suhteen, mutta nyt jos haluaa etukäteen kommentoida tai kysyä, niin voi tehdä nyt tai sitten voi myöhemmin olla muun yhteydessä. Vielä Joukolla on käsi ylhäällä, niin ole hyvä. Jos yrität puhua, niin nyt ei ainakaan kuulu, on mikki vielä mykistyksen. Jos saat Jouko mikin pois mykistykseltä, niin sitten kuullaan, nyt toistaiseksi ei kuulu ääni. Selvä, nyt siellä ei ole Joukolla enää käsi ylhäällä. Onko mahdollisesti muilla vielä kysymyksiä tai kommentteja? Joo, nyt Jouko, ole hyvä vaan, jos saat mikin pois päältä, niin mielellä ole hyvä. Nyt ei edelleenkään kuulla Joukoa. Jos nyt varmastikin tekninen haaste, että Joukon ääntä ei kuulla, ja jos muilla ei ole kysymyksiä tai kommentteja, niin sitten päätän tämän tilaisuuden ja pyydän, että jos joku esimerkiksi voi suoraan mulle soittaa tai laittaa viestiä, niin vastaan siihen kysymykseen, mitä mahdollisesti olisit esittänyt. Mutta päätän tähän tämän tilaisuuden, niin suuri kiitos kaikille ja mukavaa kesän jatkoa tästä eteenpäin. Kiitoksia.